Jahas, käyväs nyt samalla kattoo se vanha kuivuri tarkemmin, kun tässä ollaan vieressä. Eli siinä on tää polttoainesäiliö, eli se toimi polttoöljyllä. On tyhjennetty nykyisin, ei ympäristökatastrofiin vaaraa. Käyväs kattoo nyt se kuivuri, niin kuin näkyy tästä yläpuolelta. Perutettiin viljakärri sinne ja kipaattiin. Tuolla näkyy ovaet vähän. Pikkasen on puita kasvanut. Hetki aikaa ollut tosissaan käyttämättä. Varmaan se ehkä 30 vuotta. Käydään katsoa tuon kuivurin puoli. Tässä on tää huone, missä on tää poltinta, mikä tää on nimeltä. Viha. Millä sitten lämpis. Vähän huonosti näkyy, ei tullut lamppua mukaan. Pakko kurkkii tästä ikkunasta, kun tuli oikein ove tässä sisään käänti sinne huoneeseen. Pikkasen ne portaat lahan. Mä vois kattoo nyt tää. Eli tästä ovesta näistä peruutettiin sitten kärri tai muu, millä kuskattiin ne viljat, kuivutut viljat pois. Nyt on sisälle. Mitä taas muistaakseen olla semmonen, missä säkkeihin, kun tuosta laskettiin, niin niinhän se oli. Ei täällä näe kyllä mitään. Jos katsoa tuolta yläpuolen ovista, saanko niitä vähän auki. Vähän valoos. Hermone on kyllä kusiikka. Vieläkö aukeaa vai aukeaa ne? Eli tästä tosiaan peruutettiin kärri siihen. Se on pikku luiskatkin siihen päälle ja vähän kippiä pystyyn. Sitten viljat kuivuu. Toivottavasti näkyy yks tänne alas paremmin. Siellä on muuten yks koiran koppi, minkä tein joskus. Olisiko ollut joku 2007-2008. Sillä oli koira vähän aikaa. Tai äitillä oli koiri. Ei oo enää. Tämmönen paikka tää. Kattokin vuotunut. Mut niin se aika menee. Ei enää ihan nyky standardien mukainen kuivuri. Tässä on tää
öljypoltin tai mikä poltin tuonne oli luukku, ilmaattoluukku. Mut semmonen tällä kertaa. Palataan taas asiaan. Moro!